Mä tuplaan. Two players decide to hit, 6 tent and 1 double down. 6 for you. Ei vittu bastard! You are his 20. Thank Mitä mä vittu sanoin? Mitä mä sanoin, chatti? Mitä mä sanoin, että se on koodari? Mitä vittua mä sanoin teille, hä? Mä vittu sanoin, saatana! Klipille! Johtajalla. Siitä voitte päätellä, että missä mä oon lahdannut niitä vittu ryssän perkeleitä, saatana. Siitä voitte miettiä, että missä mä olin lomailees. Mä nyt sanois sitä kyllä lomaksi. Kyllä se enempi työstä kävi vittu. Mulla on 10 frendiä siellä tällä hetkellä. Mä toivon vaan, että ne tulee takas elos. Lähettäkää nyt vittu sille ne osat, se pommittaa tohon mun duunipuhelimeen ihan jatkuvasti, kun sulla on kaiket puhelinkin. Ei vittu edelleenkään kuulu mun toimenkuvaan vittu saatana firmalla lähettää jotain vitun osia, se on sun toimenkuvaan kuuluva nyt vittu. No niin hopi rupees toimimaan. Perse ylös sohvalta ja saatana tekee sitä vittu orderia sinne. Sitä lähetystä vittu. Ihan oikeesti. Mä haluan, että se pommittaa tai laittaa mulle enää yhtäkään vitun viestiä. No niin hyvä. Turpa kiinni vittu ryssä! Learn how to fucking play, you fucking rassa Come my fucking country and fucking kill you with the fucking 9mm gun, you fucking rassa jacket! On niin nolo. Nauta sille. Levitä nyt jumalauta ryssää!